Mitä sinä tarvitset? Maitoa, juustoa, margariinia ja tietysti hyvää suomalaista leipää. Minä haluan sitä terveellistä margariinia. Mitä margariinia? Minä ostan aina voita. Sitä Floraa. Ja 0,5 litraa tavallista jogurttia. Minäkin otan jogurttia, 2 litraa halpaa, makeaa, epäterveellistä mansikkajogurttia. Noin paljon makeaa jogurttia. Sinä olet kamala. Miten niin kamala? Minä olen iso mies enkä minä käy joka päivä kaupassa. Kai sinä ostat myös jotain muuta kuin jogurttia. Tietysti. Makkaraa ja olutta. Niin ja varmuuden vuoksi kahvia ja sokeria. Hei, miten me oikein tiedämme, mikä on minun ja mikä on sinun? No, se on aivan helppoa. Kaikki terveellinen on sinun ja kaikki epäterveellinen minun.